Tervetuloa jälleen Radio Dayn aalloille kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on Lauri Johansson. Minä olen Ali Niemelä. Ja meillä on täällä vieraana Pia. Pia Tissari from Vantaa. Yes. Vantaalta kotosi. Joo. Missä sä nyt asut? Tikkuras. Okei, no se on Vantaalta, eikö ole? Joo. Joo. Tikkursby på svenska. Sieltähän me tänään Laurin kanssa ajettiin. Niin, mä joudun tulemaan junalla, kun tuli semmoinen hässäkkä tuossa. Piti mennä tulevaa vuokra-asuntoa katsomaan. Mä en päässyt paikalle, niin delegoin tämän hommani paremmalle puoliskolle, eli vaimolleni. Kyllä. No ennen kuin tätä ohjelmaa tehtiin, niin tietysti oli se sun tarina siitä, että myös voi korvaushoidosta päästä vapaaksi ja tällaisista jutuista ja huumeista. Mutta ennen sitä, niin varmaan olisi kiva kuulla, että miten se Jeesus sinut kohtasi. Sehän kiinnostaa kuulijoita. Ja meitäkin. Joo. Sehän. Hmm. Eli mä tulin 2017 kesällä uskoon. Joo. Mutta siinä oli ollut muutama vuoden semmoinen aika, milloin Herra sille veti tosi vahvasti. Vahvasti, mutta... Mutta 2017 mä sitten annoin mun elämän Jeesukselle. Mm. Missä tämä tapahtui? Me oltiin semmoisessa seurakunnan perheleirillä tai semmoisessa. Mm. Ja sen jälkeen mun elämä alkoi sitten muuttumaan ja tapahtui se uudesti syntyminen silloin sitten. Ja elämä oli vaikeaa siihen asti. Joo. Eikä uskoverikkaan helppoa luvattu. Niin. Mm. Mutta nyt tässä puhuttiin korvauskohdosta, niin sulla oli tämmöinen kamatausta kanssa sitten. Joo. Että tuli käytetty hitaita ja nopeita. Ja keskihitaita. Kaikkea mahdollista, joo. Ohjuksia on myös lyhyen kantamaan. Joo. Ja keskipitkän ohjuksia, niin kamojakin on hitaita ja nopeita. Ja, joo. Saako kysyä, tykitytkö ihan? Joo. Ja sitten oli korvaushoitoa monta vuotta. No siitä oli 5 vuotta, joo. Joo, ja nyt on kaikki pois. Joo, nyt mä oon ollut Onnea, kun mä oon tavannut... Voidaan taputtaa tässä. Joo, tap. Tämä on viesti kuulijoille, myös korvaushoidosta voi päästä vapaan. Linnassa on ukkoa, ketkä toistakymmentä vuotta ja enemmänkin, niin korvaus. Mä en koskaan ymmärtänyt, mikä... Nyt mä kuulin sulta, että tämä on kahdenlaista, että joo. Ylläpito. Joo. Ja sitten, että... Se on haittoja vähentävä ja sitten on se kuntouttava. Okei. Varmaan ihan hyvä välivaihe, niin kuin mennä siihen, että saadaan se rikollisuus pois ja se kama hankinta lailliseksi. Joo, ja sitten mulla oli se tilanne, että mulla oli lapset oli huostaanotettuna, ja sitten mä menin sen jälkeen, kun mun lapset huostaanotettiin, niin mä menin sinne korvaushoitoon, niin sitten mä pystyin silleen laittaa taas elämää kuntoon, että mulla oli mahdollista saada sitten lapset takaisin. Mm. Oliko sulla ihan sitä katuelämää sitten ennen sitä, kun sä käytit, vai miten sä duunaatit tuolla? No, mulla ei ollut silleen, mä en ollut asunnoton ollut sillä lailla, että mulla oli lapset aika pitkään mulla, että ne on ollut vain 2 vuotta pois siinä välissä multa. No. Multa, mutta kyllä se elämä kuitenkin oli semmoista, että mä en silleen tuolla ehkä silleen kauhean julkisesti kukaan ei ehkä tiennyt sitä sillä lailla, että mä käytin. Käyvätkö sä duunissa? En mä käynyt missään duunissa enkä mitään. No. Mutta siis sillä lailla, että asunnottomana mä en koskaan pyörinyt tuolla. Että. Käyttikö sun mies? Joo. Siitäkö se tuli parisuhteesta? Alkoi se ei, kyllä se oli paljon aikaisemmin jo. Okei, ja te olitte molemmat narkkasitte kimpassa ja joo. Menitte sitten tuolla yhdessä. Ja. Joo. Mistä sitä rahaa sai? No sitähän sitten kaikki rahat, se meni tietenkin siihen, niihin siihen käyttämiseen. Ja varsinkin sitten, kun se suvu tuli kuvioihin, niin siinä tuli, se oli semmoista joka päivästä, että illalla jo mietittiin, että mitä mennään hakemaan kaupasta ja mihin se myydään ja mistä me haetaan. Ja sit, se on, joka päivä on tämmöistä miettimistä ja sitten, että ollaan 4 aikaa käydä hakemassa lapset tarhasta, että tämmöistä ruljanssia. Se on tosi raskasta elämää olla, elää. Mm. Oliko se sitten helpotus, että kulissit kaatuivat? Oli. Se oli tosi iso helpotus. Onko sä kuitenkin tiennyt pikkutytöstä astetta ja tälleen nämä uskonhommat ja sillä lailla? Oliko Jeesus sulle ihan uusi tuttavuus?
No, mä oon uskonut aina sille, että on Jumala, mutta mä en ole tiennyt, niin kuin, mä en ole erottanut sitä. Pojasta, niin. Niin. Ja sitten kun oli semmoisia niin kuin vaikeita paikkoja niin kuin elämässä, niin kyllä mä silleen rukoilin, niin kuin, että Jumala auta. Mm. Mutta tota, niin kuin Jeesus, mä en ymmärtänyt sitä Jeesusta siinä. No. Se on se varmaan se Suomessa se yleisin. Niin. Yleinen juttu, että Jumala niin uskotaan, mutta Jeesusta ei niinku tunnista. Niin, kaikki niin. Sanotaan, että kyllä mä Jumalaan uskon, mutta mä en tarvitse siihen mitään kirkkoa tai välimiestä. Niin. Mun nimenomaan sana sanoo, että kukaan ei tule isäni luokse, minä häntä kutsun. Ja minä olen välimies teidän Jumalan välillä. Tuosta kutsumisesta tuli mieleen, että silloin kun mulla oli just alkanut se korvaushoito, niin tota, silloin oli niin kuin, silloin alussa tota käydään aina se lääke hakemassa niin kuin joka päivä sieltä. Niin tota, silloin oli se sunnuntaijako oli tuossa Munkkisaaressa Helsingissä ja siinä on joku kirkko vieressä. Niin samaan aikaan aina kun mulla oli se lääkkeenjako, niin ne kellot kirkon kellot alkoi soimaan. Se herätti musta jotain tosi vahvaa. Sitten mä olin niin kuin, no, tai erottu itse asiassa, mutta kumminkin niin kuin pyörittiin vielä niin kuin tämän miehen kanssa. Niin mä olin silleen, tota, että nyt lähdetään etsiä, että niin kuin, mun on pakko päästä kirkkoon. Tuli semmoinen tosi niin kuin sellainen, että... Et niin kuin, se ei ollut sattumaa. Niin. Kyllä se niin kuin nyt jälkeenpäin tietää ja näkee niitä niin kuin hetkiä, että miten niin kuin Pyhä Henki on vetänyt niin kuin tosi voimallisesti. Hän kutsuu jokaista kahdesti tai kolmesti, sanoo sana. Eikä se tarkoita kaksi tai kolme kertaa, vaan useamman kerran. Ja sitten ihmiselle tulee tämä etsekkoaika, mikä nyt sielläkin, ketä poterossa tätä kuuntelette, niin jos saatatte olla kuulolla, niin... Älkää pahduttako itse. Niin, että kun tulee se kutsu, niin heti vaan polville ja rukousta. Että se voi olla, että pahantumus menee niin pitkälle, kun siellä Herran sanassa lukee useassa kohtaa, että paadutan kenet tahdon ja osoitan laupeutta kenelle tahdon. Se ei ole viime kädessä meidän oma juttu edes, vaan se on Herran teko. Joo. Ja hän tekee sen niin kuin hän on päättänyt. Ja... Mutta meillä on vapaa tahto valita, että otetaanko vastaan vai ei. Kyllä. Mites tota, sulla on Raamattu auki, niin nyt kuulijat haluaa kuulla, että mikä se Pian viesti Pyhässä Hengessä on sinne Radio Dayn. Joo. No, mulla tuli nyt yksi Raamatun paikka, mulla tuli mieleen, kun Late puhui tuosta, niin tuli tämä, että etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan. Huutakaa häntä avuksi, kun hän läsnä on. Jumalaton hyljätköön tiensä ja väärin tekijä ajatuksensa, ja palatkoon Herran tykö, sillä hän armahtaa häntä, ja meidän Jumalamme tykö, sillä hänellä on paljon anteeksi antamusta. Niin jotenkin toi paikka tuli nyt tässä äsken mieleen niin kuin siitä, mitä Late puhuu. Mm. Mikä tämä kohta oli? Se on Jesaja 55, 6 ja 7. Kyllä. Jesaja oli näitä suuria profeettoja. Kyllä, mites tota, silloin kun sä sit aloit tota korvaushoidosta miettimään, että tästä voisi lähteä irti, niin puhuiko Jeesus sulle tai tuliko sulle joku Raamatun paikka? Et mikä oli se kipinä, että sä sait, että hetkinen, mähän vapaudunkin tästä. Oliko se Herralta joku tämmöinen sana? Se tuli oikeastaan silloin, kun mä tulin niin kuin uskoon, niin mut muuten kysyttiin silloin hetki aikaisemmin niin kuin täältä, niin kuin korvaushoitopaikasta, että olenko miettinyt sitä, että kauan mä oon niin kuin siinä hoidossa. Joo. Niin sitten mä sanoin sille, että ainakin niin kauan kuin mun lapset on aikuisia. Joo. Ja sitten vähän, siinä meni muutama kuukausi, kun mä annoin sitten mun elämän Jeesukselle. Ja, niin sitten tuli, niin kuin, se tuli heti sellainen, että mä haluan, niin kuin, mä tuun jossain vaiheessa pääsee irti tästä. Ja tota, sitten niin kuin semmoisena aikana sitten, kun mä niin kuin koen, että nyt on hyvä aika päästä ja tota... Siitä se sitten. Kerro vähän siitä prosessista. Kannattaako lähteä sinne, nyt kuulijat siellä, jotka kamppailee tämän kanssa, niin kuuntele. Joo. No mä sanoisin tuohon, että kannattaa tota, niin kuin oikeaan aikaan niin kuin lähteä siihen niin kuin lopettamaan sitä hoitoa. Et sekään ei ole hyvä, että jos sä lähdet niin kuin liian aikaisin. Et tavallaan sille, että niin kuin Jumala saa tehdä työtä sun elämässä ensiksi, että ettei niin kuin jotenkin silleen, niin kuin, että... Niin, että kylmä kalkkuna ei ole hyvä hoito. Että kyllä tota, Jumalalla on sitten niin oikeat ajat sitten niin kuin siihen, että sitten tulee sitten se hyvä lopputulos. Mutta onko tosiaan niin, että ne siellä sanoo, että on semmoistakin, mitä ei tarkoituskaan lopettaa? Joo. No on se kumma. Mikä se semmoinen koukku on, mihin ei lopeteta ollenkaan? Niin.
No se on sitten vähän erilainen. Mä en siitä niin kauheasti tiedä, mm. mutta sitten mä tiedän sen, että siellä ei niinku... Onko se niitä pollenvetäjä sitten vai ketä ne on? Joo, ja sitten, että ei ollut niinku, niitä on just se kuntouttava ja sitten on se haittoja vähentävä, niin, niin tota, mun mielestä siihen haittoja vähentävään mennään sitten, niinku, että jos se kuntouttava hoito niinku, ei ole jotenkin tarpeeksi riittävä tai semmoinen, niinku, että se ei niinku, saa sitä. Ajaa, tuolta bändiltä tuli paskaa kamaa, niin mennään toiselle bändille. Tässä tota, juttelin terveisiä vaan Tikkisen Lasselle. Joo, Lasse poika. Lassehan on samalla tiellä nyt kuin sinä. Hän on nyt joskus puoli vuotta ollut ja hän kertoi mulle, että kuulin, että tota, aina kun hän sitä korvaushoitoa käytti, joo. niin pyhä henki murehti hänessä. Joo. Se on merkki siitä, kaikki ei ole kohdallaan. Mm. Vaikka joku voi väittää, eikö jatkat vaan. Hmm. Oliko sulla sama juttu, että pyhä henki alkoi puhua, että tästäkin pääsee vapaaksi? Joo, oli. Ja sitten tuli se, kun Jumala vaikuttaa meissä niin kuin tahtomiseen ja tekemiseen. Hmm. Niin kuin, että hänen täydellinen tahtonsa voisi tapahtua meidän elämässä. Niin kuin, että se, mä aloin tuntemaan niin kuin sen, että mä niin kuin haluan niin kuin vapaaksi tästä. Ja, hmm. ja että on niin kuin tiettyjä asioita, että, mitä, niin kuin, että jos mä oon siinä lääkkeellä, että mä... Mutta sen tietää vasta sitten jälkeenpäin, niinku, että se vapaus on vaan jotain niin mieletöntä. Sitten kun pääsi siitä vapaaksi, niin musta tuntui muutamia viikkoja sille, ihan kun mulla ei jalat ollenkaan koski niinku, maata, että mulla oli pari metriä ilmaa jalkojalla. Se on niin jotenkin semmoinen käsittämätöntä. Pannaan nyt metri vaan kuitenkin. Metrillä mennään. Ei, sä oot silti meitä pitempi. Metri on hyvä. Niin. Ei nyt sentään kahta metriä kuitenkin. Mutta tässä ei niinku... Yhteiskunta ei tunnusta tätä hengellistä puolta, että on ihmisiä niin kuin sinä, jotka on päässyt vapaaksi. Eli aiotko sä ilmestyä siinä korvaushoitoklinikalla ja sanoa, että mä oon tullut uskoa ja mä oon vapaa? Miten hän kokee tämän? Uskallatko sä mennä sinne? Joo, mä en sanoisi ihan heti. Heti kun mä tulin uskoon, niin tota, mä sanoin sille mun oman hoitajalle sitten, että niin kuin ruvetaan laskemaan alas. Että totta kai sitten kysyin, niin kuin, että mistä tää tulee. Et hetken aikaisemmin mä olin ajatellut, että mä olen sitten, kun mun lapset on aikuisia, nyt mä tuun sinne. Niin. Mutta eihän oli yhteiskunta sanoa, no eihän, mähän olen ennustanut aikoja sitten, mitä onko mä sen varastanut. Niin, mä tiedän sen. Niin, kaikki me odotetaan mielisairaalaan vielä, jos tämä meno jatkuu tämmöisenä. Onneksi on kokemusta, niin, mutta, että, ei ole uutta. Mutta oikeasti tulevaisuudessa nämä vihervassarit ja muut, niin hulluna ne pitää niitä, jotka tunnustaa Jeesusta. Näin se vaan tulee menemään. No todennäköisesti niin. Siihen suuntaan. Nyt täällä rajataan niin kuin Raamatun siteerejä ja rajataan lakitupaa. Niin onhan tämä, joo, matkalla ollut. Niin. Mutta tehdään niin kauan kuin päivä on. Niin, huomenna julistetaan tuolla... Katoilta. Kyllä. Me julistetaan katoilta, me ollaan lähdössä kattoon. Joo, niin kuin näin. Sjöpäkissä on, että onpa hienot mestat teille täällä. Niin, sekin on nähnyt aika paljon. Mm. Ja soittanut Elviksen Rapsa-bändin kanssa. Niin, se on Sjöpä käynyt Floridassa asti. Joo. Mm. Mutta tota... Sulla on paljon tapahtunut Jeesuksen kanssa lyhyessä ajassa. Eikö? Joo. Niin koska sä olet 17? Joo. Eli sä oot ollut niinku reilu 4 vuotta. Ei, kohtuullinen 4 vuotta. Niin Ali ei osaa laskea. Kato, nyt on 2021 Ali. Joo. Niin laske siitä. Kyllä. Noin 1000 päivää. Tota, millaisia unelmia sulla on Jeesuksen kanssa? No... Tietenkin sielut on sellaiset, mikä niin kuin palaa sydämellä. Ja sitten se jotenkin nämä, ketkä on niin kuin näissä päihdekahleissa, niin just se todistaminen niin kuin heille. Totta kai jokainen tarvitsee evankeliumia, kuka ei tunne Jeesusta. Mutta niin kuin, kun se on tullut mulle itselle niin todelliseksi, että Jeesus oikeasti vapauttaa ihan kaikista kahleista. Mm. Ja myös niin kuin kaikista pelosta ja semmoisesta arkuudesta ja tuo niin kuin iloa elämään ja... kaikkea muuta, niin kyllä se on mun sydämellä sillä lailla niin kuin todistaa siitä ihmisille. Mm. Miten sun entinen mies reagoi? Tietääkö hän, miten sulla on käynyt? Joo, tietää. Hän on tosi onnellinen mun puolesta. Ja... Onko hän vielä korvauksessa tai käyttäjä maailmassa vai mitä hän tekee? Hän ei ole ollut korvaushoidossa, mutta tota, kyllä hänelläkin on niin kuin parempi elämäntilanne tällä hetkellä. Okei, terveisiä. Joo. Se on hyvä kuulla, että se vaikuttaa. Onko hän sun lasten sisä? On joo. Okei.
No on se hyvä, että siellä on perhettä alkanut tervehtymään. Niin. Mites lapset, oletko uskaltanut kertoa, vai onko tämä vielä tabu tai sellainen asia? Ei, kyllä me Raamattuun luetaan joka päivä. Oho. Minkä ikäisiä lapsia sulla? 11 ja 13. Oho. No niin, siellähän kristitty perhe. Mitäköhän Suomen kanssa tähän sanoo? Meneekö ne jo yläasteelle kohta sitten vai mitä? No menee jo, vanhempi menee. Siellä niillä ruvetaan opettaa evoluutiota. Sitten sun pitää kieltää. Muista ilmoittaa opettajille sitten, että tätä roskaa ei sitten opetella. Niin, muista nyt faktana tämä asia. Joo. Se taiteilijan näkemys siitä nelijalon menevästä apinasta, mikä pikkuhiljaa nousee seisomaan, se ei ole mikään valokuvasarja, vaan se on taiteilijan väärennys, mitä ei ole koskaan sattunut. Näin on. Pysytään Kristuksessa. Mutta hienoa, että se on. Kyllä on mahtava kuulla. Ja onko lapset onnellisia? Joo. Ja 2 vuotta sitten, tässä on nyt oikeastaan 2 vuotta jo rupeaa tulemaan niin kuin siitä, kun mä sain sydämelle, että mä rupean niin joka ilta lukemaan Raamattua. Ja... Lasten kanssa? Joo. Se on hienoa. Ajattele, kuinka paljon parempi paikka olisi, kun kaikki nämä, sanonko rättipäät, en sano, niin kun ne rukisi Raamattua vanhempiensa kaiken heiluistolla asemilla puukkojen kanssa. Niin. Rauhan ruhtinas, eli Jeesus. Joo. Kyllä. Sitähän on, ja kyllähän mekin ollaan rauha. Autioita ovat rauhantekijä, sanoo Raamattu. Autioita? Autuaita. Autuaita. Me oltiin Alinkaan samaan aikaan apukoulussa. Niin. Ja vähän muissa kouluissa. Joo. Mites tuli koulutuksesta mieleen, niin nyt kun sä oot päässyt jaloille, sä saat uskossa ja perhe on kasassa ja muuta, niin onko sä duunissa tai opiskeleksä vai mitä sä teet? No, mä kävin Raamattukouluun. Niin? Ja mä valmistuin sieltä niin minkä firmaa? Kuukausi sitten. Mä kävin tässä Helsingissä River-seurakunnan Raamattukouluun kävin. Ja, Red River. Ja nyt mä oon sitten töissä. Okei. Raamattukoulu, oliko se, kuinka pitkä koulu se oli? Mä kävin 3 vuotta sitä. Oho. Koit sä sen, että se oli hyvä? Joo, kyllä mä koin, ja se oli niinku se on ollut tosi tärkeä ja merkittävä asia niinku mun elämässä, että mä pääsin niinku jotenkin, ja sit Jumala niinku ihmeellisesti johdatti myös mut sinne niinku Raamattukouluun, että jotenkin siihen niinku joka päivä siihen sana äärelle ja siihen niinku, että siitä sai alkaa niinku se mielenuudistus ja kaikki sellainen. Joo, se on muuten tärkeä se mielenuudistus. Joo. Muuttaa mielenuudistuksen kautta. Joo. Muuttukaa mielenuudistuksen kautta. Oletko kokenut, että mieli on muuttunut? Joo, kyllä. Sana muuttaa meitä. Joo. Sana on lääke. Sitten semmoinen iloinen asia sun veljestä. Kerropas kuulijoille. Joo. Mä tunnen hänet hyvin. Joo. Terveisiä vaan siitä. Joo, eli mun velikin antoi niin elämänsä Jeesukselle sitten vuosi sitten. No niin. Joo, se meni silleen, että Ali laittoi mulle viestin, että he aloittaa nuo rukouskokoukset siellä Hakunilassa. Ja sitten mun veli oli just muuttanut siihen lähelle. Ja sitten mä koin, että mun pitää niinku mun veli viedä sinne. Ja sitten mentiin sinne ja mun veli antoi elämänsä Jeesukselle siellä rukouskokouksessa. Ja... Aika mahtavaa. Nyt se on kastanutkin. Se on nyt se on käynyt kasteella. Ja... On se mahtava juttu. On. On se iso asia. On se. Niin se siunaus tulee. Ennen oli kirous sanotaan suussa. Niin. Niin sä oot tullut valtavaksi siunaukseksi. On kyllä ihana kuulla. Ajattele, kun nainenkin voi tässä patriarkaalisessa yhteiskunnassa olla esimerkkinä. Niin. Herrakäytössä. Ja meillä aina toivotetaan tähän ohjelmaan, että pitäisi saada niitä naisia. Niin, kun hallituksessakin on kaikki naisia, niin on hyvä ollut. No Pia sitten tulee tästä. Meillä on kyllä valtaosana vierasta on miehiä. Oh. Mutta se ei johdu meidän asenteesta, vaan siitä, että ei oikein... Ottakaa yhteyttä. Saa laittaa viestiä ja kirjeitä. Niin, jos on kovia tarinoita tai hyviä tarinoita, niin... Ei muuta kuin sähköpostia meille tai kirjettä tulemaan tänne. Eikä meitä tarvitse aina kehua, mutta voi vieraita silti herättää. Joo, ja vieraita saa kehua ja rohkaista. Onko sulla muuten musiikki? Toivetta. Niin, sitä Paula Koivuniemme niin, tai jotain. Paula. Onko Jeesuksen... Veressä voimaan tai joku muu. Sanopas joku hengellinen biisi, minkä sä haluaisit ehkä kuulla, kun riippuen löytyykö meiltä. No nyt tulee Tämän kaupungin herra.
Löytyy. Kenen esittämänä? Laittakaa joku sieltä. Parta päättää. Tämän kaupungin herra laittaa parta suun laittaa tulemaan. Yeah. Nyt mennään tauolle. Joo, moi. Joo. Moi. X-Criminals. Näin on kaupungin herrat kuunneltu. Tervetuloa toiselle jaksolle. Pia Tissarin kanssa. Minun nimeni on Lauri Hansson. Minä olen Ali Niemel. Mihin me äsken jäätiinkään? Ja mitään sen kummempaa, mutta Jumalan sanaa, niin sä voisit oikeastaan, Pia, lähdetään sillä kakkoseen liikenteeseen. Joo. Mulla tuli tämmöinen raamatun paikka tässä sydämelle, että sillä minä tunnen ajatukseni, jotka minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Rauhan eikä turmion ajatukset. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Silloin te huudatte minua avuksenne ja tulette ja rukoilette minua, ja minä kuulen teitä. Te etsitte minua ja löydätte minut, kun te etsitte minua kaikesta sydämestänne. Mm. Eli tämä on niin... Niin, eli täysillä. Etitään täysillä kaikesta sydämestä. Niin, ja että hänellä on meille niin kuin ne rauhan ajatukset ja hänellä on se tulevaisuus ja toivo. Unohdetaanko me välillä nuo asiat? Niin. Varmaan uskoville, jos pitkääkin on ollut uskossa jo, en mä nyt puhu itsestäni, mutta joku vaikka 30-40 vuotta saattanut olla, ja, niin siitä voi tulla semmoista niin kuin vähän, jos ei sitä vaali sitä hommaa, niin se saattaa, en mä nyt sano kylmetä, mutta tulla semmoinen rutiini siitä. Niin. Mulla on just tapana niin kun lukee semmoista rukouskirjaakin, missä on jokaiselle päivälle, niin joo. Tulee mieleen, kun on monta vuotta vetänyt aina maanantaina sama rukous, että voisi vähän niin kun vaihtaa, mutta niin. Mutta niin kun en Raamatun sanaa tarvitse mihinkään vaihtaa, sehän on sama ollut 2000 vuotta, mutta ja pitempäänkin, mutta Uusi testamentti noin 2000 vuotta, niin. Eihän se sana mihinkään muuta, mutta se on kyllä jännää, että mitä enemmän sitä tutkin, niin sieltä kyllä löytyy uusia puolia. Kyllä. Ja se oma ymmärrys niin kuin sen sanan suhteen lisääntyy. Joo, kyllä. Se on tosi rikasta. Niin. Sait sä rauhan? Joo. Ja, konkreettisesti? Joo, kyllä. Ja sitten on paljon niitä ihmisiä, että jotka ei niin kuin, tai varmaan ajattelee silleen, että heillä ei ole mitään tulevaisuutta eikä mitään toivoa niin kuin enää jäljellä ja... Mutta tämä Raamatun paikka sanoo, että minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Mm. Ja että Herralla on niin kuin ne rauhan ja, eikä turmion ajatukset. Mm. Se on kyllä totta, kun siellä on myös, että mitä ihminen voisi minulle tehdä. Niin. Mm. Sehän minulle tulee heti mieleen tietenkin, että korkeintaan ottaa hengiltä, mutta mitäs sitten, jos sä uskossa kuolet, miten käy? Pääset perille sinne, minne ollaan menossa. Niin. Että se on kyllä hyvä kohta. Tuossa on niin kuin kiteytettynä oikeastaan suuri syy tulla uskoon. Niin. Tavallaan tähän maan päällä. Hän on luvannut niin kuin taivasjuttuja, mutta sitten taas tulevaisuudesta, niin voisi sanoa, että niin kuin maan päällä on tulevaisuudesta, mutta myös sitten iankaikkinen elämä. Ajatteletko sä koskaan sitä, että sä oot ikuisesti Jeesuksen kanssa? Joo, kyllä. Kuinka tärkeä asia sen kokeminen on? No sehän on ihan... Niin kuin valtava asia, että ei sitä osaa niin kuin... Eikö se Paavali kirjoita, että jos me niin ollaan vaan pantu toivomme tähän aikaan, niin tätä elämää varten, niin me ollaan ihmisistä surkuteltavimpia, että pitäisi niin kuin ymmärtää, mihin tässä ollaan matkalla. Joo. Ja mitä varten tässä uskoa ollaan tultu. Joo, se paikka varmaan tulee sillä mieleen, vaikka tässä on niin kuin hienoja hetkiä olla uskossa ja mahtavalla Jumalan työtovereja kaikkea, niin silti niin kuin Paavalin mielestä se ei ole vielä mitään verrattuna siihen, että me ollaan iankaikkinen. Niin. Mutta sehän onkin aika monen jana verrattuna tähän pyrähdykseen eteinen, jonka jälkeen siirrymme. Eli mitä sä sanoisit muuten vangeille, kun tätä siellä vankilassa kuunnellaan? Niin nais- ja miesvangeille. Kerkesikö sä muuten itse? Nyt me puhutaan taas päälle toistemme ja kaikkien. Tuli mieleen nyt tässä niin, vangeille, niin kun lähetät terveisiä, niin kerkesikö sä itse hankauksia lain kanssa? Mä en ikinä joutunut vankilaan. Okei, no niin. Vankilaa, että etkö sanoisi käyttörikoksista sakkoa? No sen saan kyllä. No mutta, niin, mä arvasin. Mutta, ja vähän muutamia sakkoja joo, mutta en joutunut koskaan en joutunut lähteä. No hyvä.
No niin, nyt sitten. Joo. Vangit siellä ihmettelee, mitä joo. se Pia nyt? Joo. No ensinnäkin mä haluan sanoa jokaiselle, kuka siellä kuuntelee, että Jumala rakastaa sua tosi paljon ja Jumala on luonut sut ja hän on antanut sen elämän sulle ja sä oot todella kallisarvoinen. Kallisarvoinen. Ja Jumala rakastaa sua niin valtavalla rakkaudella, sillä iankaikkisella rakkaudella. Ja hän kutsuu sua luokseen ja yhteyteen. Ja hän haluaa antaa sulle todella sen tulevaisuuden ja toivon. Ja täyttää, niin kuin, antaa oman rakkautensa niin kuin sen kaiken tyhjyyden tilalle, mitä monestikin niin kuin ihmiset kantaa ja niin kuin täyttää kaikella vahingollisella päihteillä ja mitä nyt mitä ikinä onkaan. Mutta hän haluaa todella, niin kuin, hän kutsuu sua ja hän rakastaa sua ja hänellä on sun elämälle hyvät suunnitelmat. Hyvät suunnitelmat ja ehkä siellä on ihmisiä, jotka ajattelee sillä lailla, että tosi ihana kuulla noita kaikkia todistuksia, mitä näissäkin ohjelmissa on, mutta että ne ei voisi koskaan niin kuin koskea mua, että joku voi ajatella silleen, että mä tosi hyvä niin kuin kuulla, että mä oon tosi iloinen teidän puolesta, että te voitte vapautua, mutta että se ei voisi koskea niin kuin mua. Mä haluan sanoa sulle, että Jumala ei katso henkilöön. Että sen, minkä hän, niin kuin, hän pystyy vapauttamaan, että hän ei todellakaan katso henkilöä ja hänellä on, niin kuin, hänellä on sulle se paras elämä, mitä sä voit ikinä niin kuin saada, ja se täyteys, mihin ei tarvii hakea enää mitään korvikkeita sitten. Korvaushoito. Korvaushoito, eikä mitään muitakaan korvikkeita. Kyllä, näin siinä se oli kiteytetty. Ottakaa vakavasti Pian sanat. Sä puhut kokemuksesta. Joo. Sä et puhu ulkopuolelta. Joo. Näin se on. Kyllä, vaikeuksien kautta voitto. Joo. Mä luen lyhyesti psalmista 46, tästä vähän loppuosaa. Olkoon tää myös sinne kuulijoille. Mä luen kostokset koko psalmi 119. Joo. Autua se, jonka apuna on Jaakobin Jumala, se, joka panee toivonsa Herran Jumalansa, hänen, joka on tehnyt taivaan ja maan, meren ja kaiken, mitä niissä on, joka pysyy uskollisena iankaikkisesti, joka hankkii oikeuden sorretuille, joka antaa leivän nälkäisille, Herra vapauttaa vangitut. Herra avaa sokean silmät, Herra nostaa alaspainetut, Herra rakastaa vanhurskaita. Herra varjelee muukalaiset, holhoo orvot ja lesket, mutta jumalattoman tien hän tekee mutkaiseksi. Herra on kuningas iankaikkisesti, sinun jumalasi Sion polvesta polveen. Halleluja. Aamen. Eikö se ole valtavia lupauksia? Hän on luvannut antaa leipää nälkäisille ja vapauttaa vangitut. Joo. Niin, hän pitää sanansa. Kyllä. Tämäkin on sinne viesti muurien taakse, että jos on nälkää ja vaikeita, niin polvilumpiot lattia selitse. Niin, ja kato, on se jännä homma. Kato, kun joltain vanhalta merimiehet, oliko se tämä Rauno Helppi tai joku tämmöinen, tiedätkö semmoinen, ollut mukaan samoissa tilaisuuksissa joskus, kun se kertoi, kun se oli skönnärinä 50-luvulla, kun niitä oli nuoria miehiä neuvottu, että missä voi niin kuin juoda raanavettä tai näin. Joo. Niin suoraan oli sanottu, että protestanttisissa kristityissä maissa. Että just tämä infrastruktuuri, mikä on. Kun tuota ihan mieleen, että tämä antaa leivän nälkäisille, kun tuolla kolmannessa maissa näkee nälkää. Mutta siellä ei olekaan kristitty meininki. Ei, yleensä jos on nälänhätä, niin ei ole kyllä siellä on mennyt varat sitten muualle, kun siellä joku kuningas ajelee 12 rossia tallissa. Niin. Että niinku, ei ole mennyt tasan on nappulat. Et, tulee vaan mieleen, että kannattaisiko se kristittelemä sitten kuitenkin. Mutta joo, ollaan puhuttu tänään siitä korvaushoidosta ja siitä vapautumisesta ja näistä asioista. Niin miten sä mietit Suomessa, että kun tätä ei kuitenkaan niinku yhteiskunnallisesti oteta, tätä hommaa, niin mennään vielä siihen vähän. Et minkälainen viesti sulla on päättäjille tästä asiasta? Sanotko suoraan niille, että usko on kovempi juttu kuin korvaushoito tai jotain muuta? Niin, että onko usko Kristukseen ja hän tekee vapaaksi parempi kuin korvaushoito? On kyllä. Ja se on sitä niinku oikeaa vapautta. Että sitten kun sä kuitenkin kun sä oot niinku tuossa niinku hoidossa, niin
sekin on siinä muuten jännä, että kun se ei millään lailla niin kuin päihdytä, että se pitää sua vaan niin kuin terveenä. Niin. Terveenä. Että se ei ole sillä lailla niin kuin... Mutta eihän se poista sitä juurta vissiin kuitenkin. Se ei niin kuin käsittele sitä... Kyllä siellä käydään tietenkin läpi sitten niin kuin, miten niin kuin noissa paikoissa, mutta mä uskon sitten, että kuitenkin niin kuin, että se todellinen vapaus tulee niin kuin Jeesuksesta, että vaikka niitä kuinka käytäisiin niin kuin läpi keskustellaan ja muuta, niin se kyllä se todellinen vapaus on niin kuin Jeesuksessa. Tunnustetaanko siellä myös uskoarvo tai tämmöinen kristilliset arvot? Vai pitääkö nämä peittää siellä hoitoa? Onko yhteiskunnalla tämmöistä tilaa tälle sun uskolle ja vakaumukselle ja totuudelle? No siellä ei kyllä niin kuin sillä lailla, ei siellä koskaan mitään semmoista ole. Ei ne kato. Se on aika vakava asia. Niin. Sama homma. Oli sama homma kuin oli mun vapauttamisprosessi, mä katsoin, että elinkautisvangeilla on tämä riskiarvio. Niin mulle sanoi sairaanhoitaja näillä sanoilla. Johansson, te kyllä puhutte vakuuttavasti näistä uskonasioista, mutta me olemme sitä mieltä, että te manipuloitte ihmisiä tällä uskonhommalla. Mitä siihen voi enää sanoa? Eli jos niillä on tommonen asenne, niillä ketkä päättää sitten vapautumisesta ja muusta ja lausunnoista, niin ne ei anna mitään siinäkään systeemissä, siinä vapautumisprosessissa, niin ei siinä ole mitään merkitystä sillä, että kaveri on vaikka ollut vaikka 5 vuotta sitten tehnyt parannuksen ja vaikka 10 vuotta ollut usko, se ei ole tehnyt mitään rikosta sen jälkeen, niin ei sillä ole mitään painoarvoa. Että niin kuin tuijotetaan jotain lukuja ja kuinka vanha ja monessa kertalainen ja millainen rikos. Ja, niin. Että muutosta ei niin kuin huomioida millään lailla siinä. Joo. Niin mun mielestä se on niin kuin jotain käsittämätöntä. Eikö se ole järkyttävää, että se mikä on kaikista tärkein ja arvokkain asia, se työnnetään tänä päivänä. Halutaan jopa lainkäyttää oikeuden kautta alkaa yhteiskunnassa hylkimään, että näistä ei saa enää puhua, Raamattu pois, kaikki nämä asiat, että meidät maan alle. Joo. Kuitenkin se on se kaiken tärkein ykkösasia, kyllä, mistä löytyy vapaus, ilo, rauha ja kaikki ne elämä, vapaus huumeista, rikollisuudesta. Se olisi ratkaisu kaikki on Kristus. Kyllä. Eikö se ole erikoista, että se lamppu halutaan sammuttaa? Joo. Ja sitten siihen niitä inhimillisiä yliopistossa niitä juttuja, niitä maallisia. Tuulivoimaa lisää, niin kyllä se siitä. Eikö se ole erikoista? On. Nyt jos en usko, että niin käy, mutta jos P. Räsänen tuomitaan oikeudessa, sitten on Pandora-lipas avattu. Mm. Niin tavallaan sitten. Meidän juttuja ei saisi niinku enää levittää. Mm. Sitten Alli, meidätkin haastataan oikeuteen, kun me tuolla kadulla puhutaan. Totta kai. Niin. Eikö se ole järkyttävää? On. Ja tämä on kuitenkin, ei tästä nyt ole kuin 70 vuotta vähän reilu, kun Kyösti Kallio piti puheen radiossa ja rukoilija kehotti koko Suomea rukoilemaan. Joo. Kun suuri Neuvostoliitto änkäsi rajan yli. Ja mä veikkaan, että ilman niitä rukouksia, niin olisi voinut käydä hassusti. Mm-hmm. Mm. Kerros jotain ihmeitä, mitä Jeesus on tehnyt. Sano sille, että lukee Raamatusta, siellä niitä on. Mutta Pialle henkilökohtaisesti. Joo. No, voisin jakaa vaikka muutamia todistuksia tässä lyhyesti vielä. No niin. Vielä no esimerkiksi silloin, kun mä muutin 5 vuotta sitten tuohon Vantaalle takaisin ja sitten niin kuin täältä mun entisestä, mistä me muutettiin, niin sieltä sitten laittoi tämä, kuka asui siinä samassa talossa, niin laittoi viestiä, että hänellä on niin kuin enää vähän eliaikaa. Ja sitten mä rupesin siellä aina sitten, hän on niin kuin käymään ja käytiin mun yhden ystävänkin kanssa, käytiin siellä ja lukemassa aina Raamattua. Ja hän antoi elämänsä Jeesukselle ja siis ihan kunnolla, niin kuin, kunnolla tuli niin kuin uskoa. Sitten se oli vielä hyvä, kun ihan nämä viimeiset kuukaudet oli hänellä, niin sillä oli kaikki ongelmia niin kuin anteeksi antamisen kanssa ja tällaisia, niin kuin missä juteltiin sitten. Niin se oli hyvä tämä viimeinen puhelu sitten, kun mä sain vielä niin kuin hänen puheesta selvää, niin sitten se soitti mulle ja sanoi, että kyllä se Pia näin on, että kyllä kaikki hyvä tulee meille Jumalalta ja mä oon antanut kaikille kaiken anteeksi. Ja sen jälkeen siinä lähti niin kuin puhekyky ja sitten se kuoli niin kuin muutama kuukausi sen jälkeen. Hmm.
Et se oli jotenkin niinku merkittävä sellainen niinku, kenen kanssa sai niinku, tai kenelle sai jakaa niinku sitä niinku omaa uskoa ja luettiin Raamattua ja rukoiltiin ja. No. Voi hieno. Onko sulla jotain muuta? Mä tiedän tyyppejä, ketkä ei, no toivottavasti, mutta on just, niin kuin, kyllä monella on just tämä ongelma, että kun ne ei anna, aina kaivellaan vanhoja ja muistella sen tällään. Ja. Kerro lisää. No okei, sitten pari viikkoa sitten, kun mä olin lähes töistä, niin mulla oli tullut puhelu. Mä soitin siihen, se oli joku semmoinen numero, niin kuin mä en tiennyt, mikä siinä, kuka sieltä on soittanut. Sitten mä soitin siihen ja siellä oli sellainen yksi mies, jolle mä olin niin kuin jakanut evankeliumia niin kuin viime kesänä. Ja sitten meillä oli sellaisia uskovien kokoontumisia aina lauantaisin, niin se oli sieltä sitten niin kuin vaihdettu numeroita. Ja sitten hän soitti ja sanoi, että hänen piti niin kuin vahingossa, että hän soitti vahingossa sulle, että hänen piti soittaa, mä en nyt muista, oliko se ylempää vai alempaa numeroon piti soittaa. Sitten mä niin kuin heti vaan arvasin sen, niin kuin, että nyt Jumala tuo sitä ihmistä mulle siis sillä lailla evankelioida. Ja ei siinä mitään, sitten meni pari päivää, mä en ollut nähnyt sitä siis niin kuin viimeksi sitten silloin kesällä. Ja se tuli vastaan mua tuolla asemalla. Sitten me niin kuin juteltiin sen kanssa ja hänellä oli tosi niin kuin vaikea elämäntilanne. Hän sanoi, että hän ei niin kuin mitään muuta kuin odota, niin kuin, että hän niin kuin kuolee, että hän odottaa kuolemaa. Ja sitten niin rukoiltiin siinä ja hän antoi siinä elämänsä Jeesukselle. Ja se oli kanssa aika semmoinen hyvä sellainen todistus. Sä oot ollut suureksi siunaukseksi jo. Lyhyen ajan sisällä monelle ihmiselle, kun sua kuuntelee. Noita on mielenkiintoista. Eli just tämä sielujen voittaminen. Joo. On tämmöistä niin kuin evankelista armotusta. Että joo. Jumala on selvästi sua siihen suuntaan viemässä. Joo. Mutta sehän on tärkeä. Sitten sä osaat opettaa, kun sä lapsikin Raamattua. Mitäs se Ali aina höyryy tästä Raamatusta, niin tämä munkin katsoo, mitä täällä lukee. Hyvä se on, kun Laurikin höyryy vähän. Sanasta. Mulla tulee tässä kohtaa tämä Paavalin ensimmäinen kirja korintolaisille. Ensimmäinen luku ja jakeesta 18 eteenpäin. Sillä sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Onhan kirjoitettu, minä hävitän viisasten viisauden ja ymmärrettäväisten ymmärryksen minä teen mitättömäksi. Missä ovat viisaat, missä kirjanoppineet, missä tämän maailman älyniakat? Eikö Jumala ole tehnyt maailman viisautta hullutukseksi? Sillä kun Jumalan viisaudesta maailma ei oppinut viisauden avulla tuntemaan Jumalaa, niin Jumala näki hyväksi saarnauttamansa hullutuksen kautta pelastaa ne, jotka uskovat. Koskapa juutalaiset vaativat tunnustekoja ja kreikkalaiset etsivät viisautta, me taas saarnaamme ristiinnaulittua Kristusta, joka on juutalaisille pahennus, ja pakanoiden hullutus, mutta joka niille, jotka ovat kutsutut, olkootpa juutalaisia tai kreikkalaisia, on Kristus Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Niin. Eli ei tässä nyt yliopistoa tarvita tähän, etteikö tätä ymmärrä. Niin, mä taas palaan siihen mun vanhaan ennustukseen, että ei tässä kauaa mene. Yksi vierashan kyllä sanoi, että ei mene kuin 2-3 vuotta, mutta mä veikkaan, että ei nyt ihan niin pian. Mutta sanotaan nyt, me kun ruvetaan olemaan kumarassa ja kuljetaan rollaattorilla, niin alkaa tulee tarinoita, että jos tuossa torilla julistat Jeesuksesta jotain, niin tulee poliisi ja kehottaa ensin pitämään turvan tukossa ja sitten jos et pidä, niin viedään putkaa ja vähän pamputetaan ja sitten jos et tunnusta, missä sun Raamattu on, niin tehdään kotietsintä oikeuteen. Pohjois-Korea. Me viedään vielä sinne sanomaan, mutta joskus tulee sitten, että ehkä he vievät tuovat Suomeen. Eikö se käänny aina välillä? Toivottavasti mä en saa mitään Pohjois-Korea työnäkyä, koska mä en halua sinne mennä. No, pysytään täällä turvallisessa studiossa. Niin. Halleluja. Halleluja. Kyllä, kyllä. Mutta me aletaan menee loppupuolta tässä ohjelmassa. Kiitos Pia Tissari tosi mielenkiintoisista tarinoista. Ja päällimmäiseksi jäi se, että korvaushoidosta, yhteiskunnan vastustuksesta huolimatta, niin Jeesus tekee vapaa. Joo, ja kiva kuulla näitä
tarina. Menestymistarinoita, nimenomaan. Sä oot nyt jo ollut muutaman vuoden aikana on tullut siunaksi monille ja sun lapset joo. lukee Raamattua. Broidilles terveisiä. Kyllä. Joo, niin kuin, mä kerron. Nämä on hienoja juttuja, kun aina yleensä kuulee vaan tuolta kadulta ja muuta niitä huonoja uutisia. Joo. Se ja se on kuollut ja se ja se on joutunut vankilaan. Ja rikosylikomissaarit myy huumeita täällä, niin on tämä mennyt meininki ihmeelliseksi. Kyllä. Mutta kiitos kaikille kuulijoille ja tätä ohjelmaa saa myös tuolta YouTubesta sit kaikki menneet jaksot Ex-Criminals nimellä. Tilatkaa ja käykää katselemassa ja kuuntelemassa menneet ohjelmat. Ja sitten tärkein se, minkä Pia on saanut kohdata, eli Kristuksen ja rauhan joo. ja vapauden. Me annetaan jokaiselle kuulijalle tänään tässä lopussa mahdollisuus saada rauha. Ja se, täällä vedotaan näin, että Pietari eka kirja, eka luku. Täällä. Tietäen, ette te ole millään katoavaisella, ette hopealla, ettekä kuulolla lunastetut turhasta isiltä peristystä vaelluksestanne, vaan Kristuksen kalliilla verellä, niin kuin virheettömän ja tahdottoman karitsan. Tänään kuulija saa Kristuksen kalliin veren kautta synnin pesut, kun tässä nöyryt lopussa. Rukoile perässä. Jeesus, minä tahdon antaa tänään elämäni sinulle ehdoitta. Herra, tahdon saada syntini anteeksi. Minä kadun kaikkia tekoja, pahoja sanoja teko koko elämääni. Ja Herra, armahda minua syntistä. Puhdista verelläsi. Ja sinä, joka tänään rukoilit perässä Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen kalliissa veressä, julistaa synnit anteeksi, saat kokea vapauden, ilon, rauhan ja syntyä uudesti ylhäältä, saada ilon, rauha ja vapaus ja myös vapaus huumeista ja kaikista, mikä siitä on. Herra, vapauttakoon sinut Jeesuksen nimessä. Onko latella ja piilä vielä loppuun? Ei ole mitään. Kiitos. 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 Ex-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radiodei.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta Ex-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma Ex-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals-ohjelma haluaa rohkaista muutoksen mahdollisuudella erityisesti toivottomissa tilanteissa kamppailevia kuulijoita. Haluatko varmistaa sarjan jatkuvuuden Radio Dayssä? Soita numeroon 0600 111 77, siis 0600 111 77. Lahjoitat 10 euroa ja 26 senttiä ohjelman kustantajalle Kristityt yhdessä ry:lle. Lämmin kiitos tuestasi. Uskon ilta.